Oikein hyvää sunnuntai varhaisaamua ja tervetuloa Formula 1:sten pariin. Edessä on kauden 2004 avausosakilpailu Australian GP. Kauden ensimmäisen paalupaikan valtasi eilen Michael Schumacher. Uuden käytännön mukaisesti jokainen kuski ajoi kaksi nopeaa kierrosta. Kisan lähtöjärjestys määräytyi jälkimmäisten nopeiden kierrosten perusteella. Schumi oli ensimmäisellä nopealla Juan Pablo Montoyan jälkeen toinen ennen Ralf Schumacheria. Kierroksella Räikkönen putosi sitten lopulta kymmenenneksi. Schumi ajoi ykkösruutuun vajaan kymmenyksen erolla Rubens Barrichelloon. Montoya oli lopulta kolmas. Jenson Button oli Montoyan kanssa samalla ajalla neljäs. Viides oli Fernando Alonso, kuudes Mark Webber, seitsemäs Takuma Sato ja kahdeksas Ralf Schumacher. Jean-Marie Bruni ja Oliver Panis eivät saaneet teknisten ongelmien vuoksi lainkaan aikaa. Kimin viikonloppu ei ole toistaiseksi sujunut aivan odotusten mukaisesti. McLarenin vauhti on ollut vielä pahasti hakusessa. Kimi Räikkösen viikonloppu täällä Australiassa käynnistyi erilaisilla PR-tilaisuuksilla ja odotukset olivat vielä siinä vaiheessa korkealla. Kiva päästä taas kilpaajaan. Että tietenkään ei kukaan oikein tiedä, että mikä tiimi tulee olemaan nopein, mutta toivottavasti meillä on hyvä paketti ja pystytään taistelemaan voitosta. Kun perjantaina lähdettiin tosissaan kiertämään rataa, alkoi totuus selvitä. McLarenilla oli vaikeuksia. Ensimmäisestä vapaasta harjoituksesta 12 ja toisesta 10 tila. Lauantain kahdessa 45 minuutin sessiossa näytti aavistuksen paremmalta. Sijoitukset 7 ja 9. Uudistetussa yksipäiväisessä aikaa, jossa ensimmäinen yritys kulki suhteellisen hyvin. Neljäs tila takasi mukavan lähtöasetelman ratkaisevaan vetoon. Mutta romahdus tapahtui toisella yrittämällä. Kymmenes lähtöruutu oli suuri pettymys. Sehän ehkä huolestuttavinta, että ei se auto nyt ollut niin huono kuitenkaan, että silti oltiin sen verran hitaita. Katsotaan nyt, että tietenkin muut tiimit voi olla eri bensamäärän liikenteessä. Tänään se selviää. Paikan päällä kauden avausta odottaa selostajakaksikkomme Oskari Saari, Jyrki Järvilehto. Tunnelma alkaa pikkuhiljaa nousta. Oikein hyvää huomenta täältä Albert Parkista sinne Suomeen. Täällä myöskin tänään sunnuntaina kisapäivänä vähän pilvinen aamu, mutta eiköhän se tästä lähde liikenteeseen, Jyka, ainakin tunnelma alkaa täällä katsomossa nousta. No ihan varmasti, että kyllähän täällä on katsomassa kovaa, että kyllä kaikki odottaa innolla tätä kauden ensimmäistä kisaa. Niin ja kohta se sitten alkaa suomalaisittain ja McLarenin kannalta. Eilinen ei luvannut kovin paljon, mutta mitä arvelet, minkä tyyppinen lähtö tälle kisalle saadaan? No se on vähän arvailun varassa vielä, että kaikki on niin uutta nyt tietenkin tälle vuodelle ja justiin toi, että toi aika oli aika vähän sotkuisen tuntunen kyllä eilen, että toivottavasti McLaren on vähän raskaammalla autolla ainakin tuolla aikajossa ja vähän erilaisella taktiikalla sitten, että ainakin tuossa kun tapas varikolla ihmisiä, niin sanoi, että Buttonin vauhti oli ihan niin kuin pitääkin ja ne on raskalla autolla liikenteessä, että siellä oli aika monta yllättäjää kyllä siinä välissä, että toivottavasti vaan Kimillä on nyt vähän erilainen taktiikka, raskaampi auto ja ne pystyy vaan pelaamaan sitä peliä oikein, että kyllä se on vielä mahdollisuudet siis todella hyvin noustakin, mutta mä uskon, että Ferrarin vauhti, niin pystyykö kukaan siihen? Se jää nähtäväksi. Ja tuossa saatiin vähän sellaistakin vihjeä, että ihan pelkästään tuosta bensamäärästä ei ollut McLarenilla eilen kyse. No ei, tuossa on tietenkin ollut kaikenlaista uhua, että niillä on aerodynaamisia ongelmia auton kanssa ja se ei oikein toimi. Toinen on, että moottoritehot on vähän hukassa vielä, mutta siitä on puhuttu jo aikaisemminkin, että se nyt ei ole ihan täysin yllätys. Mutta vaikuttaisiko se noin paljon, niin sitä on vaikea sanoa. Ehkä se on vaan se kokonaisuus, niin se ei ole nyt ihan täysin kasassa. Ja kyllä noin kummatkin kuskit joutuu McLarenille tekemään aika paljon vielä lisää töitä, että ne saa auton toimimaan. Että toivottavasti vaan ne saa äkkiä sen toimimaan, koska ei tässä oikein varaa tämmöisiä suorituksia, mitä tähän mennessä ollaan nähty. Ja toivottavasti nyt suoritukset nousee tuohon kisaan sitten. Ei heitetä toivoa kuitenkaan tietenkään tässä vaiheessa. Vielä muistetaan viime vuoden kisa Kimin lähtöruudusta 15, sijalle 3. Eli kaikki on vielä mahdollista tänäänkin. Hetken kuluttua siis tämän kauden ensimmäinen osakilpailu. Kiitoksia pojille.
Melbourneissa on ajettu F1-kisa kaikkiaan 9 kertaa. Rata on yleensä ollut kuskien suosiossa. Melbournen Albert Parkissa ajetaan katuradalla. Rata-alue ympäristöinen on Formula 1-sirkuksen komein. Maalilinja ylitetään suuremmalla vaihteella. Kohti ensimmäistä mutkaa. Vauhtia noin 300 kilometriä tunnissa. Tiukka jarrutus ja käännetään kolmosella sisään Jonesin mutka. Siitä läpi Brabhamin, josta kiihdytys jälleen noin 290 kilometrin tunnissa. Valmistautuminen kolmanteen mutkaan, johon jarrutus 3,5 hidastuvuudella. Vaihde kakkoselle ja mutkan läpi 80 kilometriä tunnissa. Pikavaihto kolmoselle ja seuraavaan mutkaan. Tarkkana kaarteessa ja sitten taas hanatauko. Seuraava mutka on Whiteford. Kaarteen lopussa tiukkuus voi yllättää. Kiihdytys suoralle ja tulo kuudenteen mutkaan Albert Roadiin. Vauhtia pudotetaan rajusti 115 kilometriä tunnissa. Edessä on täydellä kaasulla ajettava Marina ja siitä jatketaan täysillä kohti Clarkin sikaania. Auto on pidettävä vasemmassa reunassa, jarrutus myöhään. Kääntö kanttarin yli ja jatketaan pitkään vasuriin, jossa nopeutta 180. Ulos tultaessa kiihdytys aina 290 ja kohti Whitefieldia. Jarrutus ja vaihde pienemmälle, moottori ulvoi. Toinen kurvi on huomattavasti tiukempi. Täysi vauhti päälle ja suurimmalla vaihteella kohti askaarin oikealle karttumaan tiukkaa mutkaa. Tässä täytyy olla todella tarkkana. Lyhyt kiihdytys ja edessä on Stewartin mutka. Uusi rajakiihdytys ja edessä on radan hitain kakkosvaihteen mutka. Viimeinen kolmosvaihteen Frost oikealle on hankala. Mutkan on onnistuttava erittäin hyvin, jotta lähtösuoralle saataisiin mahdollisimman hyvä nopeus. F1-pomoa Bernie Ecclestonelle Ferrarin eilinen ylivalta-aika, joissa oli suuri pettymys. Ecclestone olisi toivonut Kimi Räikköstä paalupaikalle. F1-keisari ei ollut toivonut näkevänsä kuusinkertaista maailmanmestaria Michael Schumacheria ensimmäisessä lähtöruudussa ja Ferrarin kakkoskuskia rupesi pari kelloa toisessa ruudussa. Ecclestone sanoi olleensa tyytyväinen, ettei lyönyt Kimin puolesta vetoa. Uudistetut aikajoit saivat osakseen runsaasti kritiikkiä. Muun muassa kolminkertainen maailmanmestari Niki Lauda arvosteli aikajotapahtumaa tylsäksi. Uudistukset eivät olleet myöskään Williams-tallin teknisen johtajan Patrick Headin mieleen. The actual second qualifying is pretty much the same as last year, and all they've done is move the Friday qualifying to Saturday. But because of it doesn't bring back the sort of thunder and lightning of the qualifying of 2 years ago, because basically the driver knows he's got to go from that first qualifying into the second qualifying into the race, so he's got to be careful to look after his machinery, whereas a couple of years ago he could qualify right on the ragged edge, and if he did a bit of damage he'd be in another car for the race. Ferrarin tallipäällikön Jean Todtin mukaan aikajot eivät kerro tallien välisiä todellisia eroja. Aikajot ajetaan kisabensat tankissa ja tallit saattavat olla liikkeellä erilaisilla varikkotaktiikoilla. Todtin mukaan kisassa avainasemassa tulevat olemaan luotettavuus ja kisastrategia. Eturivi vallanneet Ferrari-kuskit ovat olleet autonsa tyytyväisiä, sillä kestävyyden painottamisesta huolimatta autossa on riittänyt tehoja jopa viime vuotista enemmän. The guys did a tremendous job, and it's the engine is more powerful than last year, which is incredible. Okay, Friday and Saturday we have to run a little bit thinking about the long runs, but other than that, okay. Suomi on ollut tänään Veikkaajien ykkösvoittaja suosikki. Super kaksarissa pelattiin eniten juuri Sumin voiton puolesta. Myös Barikellon mahdollisuuksiin on uskottu. Vilkaistaan sitten, miten Formula-vakiota on pelattu. Siinä se näkyy ruudussa. Pari poimintaa. Schumin uskotaan lyövän Räikkösen. Tuossa on melkoinen ylivalta. Suurin osa veikkaista lyönyt nimenomaan Schumin puolesta vetoa tuossa kohtaa. Ja pari poimintaa. Ralfin uskotaan häviävän Montoyalle ja Barikellon lyövän Alonson.
Kimi ei suinkaan ole ainoa suomalainen, joka asettuu tänään Australian GP:n lähtöruudukkoon. Suomen ensimmäisen Foster Skritgirl-kisan voittaja saa kunnian seistä Kimin rinnalla. Anna-Maija Järventauksella on kiirettä riittänyt. Jo viime sunnuntaina Melbourneen rantautunut 26-vuotias suomalaiskaunotar on saanut pitää siniristilipun mainetta yllä monenlaisissa tilaisuuksissa. Tää on niinku aivan siis se, ei voi selittää. Täällä on niin paljon kaikkea ollut, että ihan mieletön kokemus. Australian kansallinen Foster Skritgirl-finaali vuosimallia 2004 järjestettiin Melbournen keskustan hulppeassa viihdekeskus Crownissa. Maapallon toiselta puolelta saapunut Anna-Maija oli kunnia vieraana ja kutsuttiin myös lavalle kertomaan tunnelmia kaukaisesta kotimaastaan. Skritgirlin työviikko huipentuu sunnuntain lähtöruudukoihin, mutta sitä ennen, Anna-Maija, paljon on ehtinyt tapahtua. Kyllä, paljon mielenkiintoisia tapahtumia ollut ja aivan mahtava viikko ollut. Millä tavalla australialaiset ovat ottaneet vastaan suomalaisen Skritgirlin? Aivan mahtavasti, että hirveästi ollut kiinnostusta ja paikallisia lehtiä kuvauksia. Ja tänä aamuna olin paikallisessa televisiolähetyksessä ja suora lähetys aamulla oli. Ja aivan mahtavia ihmisiä, tosi ystävällisiä ensinnäkin ja avoimia ihmisiä, että ihan mahtavaa kansaa. Ja Suomi-tietoutta olet päässyt sopivassa mittakaavassa lyömään myöskin läpi tänne. Joo, tosi paljon. Että tosi paljon tulee kysymyksiä Suomesta ja hirveästi kiinnostusta kyllä. Viikon huipentuma lähestyy. Hetken kuluttua Anna-Maija nähdään maailman kovimpien kuskien joukossa miljooneissa kodeissa ympäri maailmaa. Suomen värien puolesta. Kauden alussa riittää aina paljon arvailtavaa. Yksi arvoituksista on, miten sääntömuutokset vaikuttavat tallien menestykseen. Uusi formulakausi merkitsee myös uusia sääntömuutoksia. Ehkäpä merkittävin tämän kauden uusista säännöistä on vain yhden moottorin käyttäminen kuljettajaa kohti perjantai-aamun harjoituksesta aina sunnuntaina ajettavan kilpailun päättymiseen asti. Mikäli moottori jostain syystä on pakko vaihtaa, kyseessä oleva kuljettaja menettää 10 paikkaa aikaa jossa saavuttamastaan sijoituksesta. Moottoria ei siis saa vaihtaa, mutta jos esimerkiksi auton runko vaurioituu ajokelvottomaan kuntoon, niin moottorin nopea vaihto vararunkoon on sallittua. Well, of course the main effect of the new regulation is extending the life of the engine from about 400 km to the double, to close to 800 km. Sääntömuutoksilla on pyritty myös hitaampiin kaaren nopeuksiin. Siihen pyritään vain kaksi elementtiä sallivalla takasiivellä. Etusiiven päätylevyt saavat olla aikaisempaa suuremmat ja auton moottorin katteen korkeutta on lisätty. Varikkosuoralla nopeudeksi sallitaan aiemman 80 km tuntivauhdin sijasta 100 km tunnissa. Muutoksen tarkoitus on tehdä varikkokäynnit nopeammiksi ja vähentää niiden vaikutusta kisan lopputuloksiin. Radoilla, missä varikkosuorien kapeus voi aiheuttaa vaaratilanteita, korkein sallittu nopeus on vanha 80 km tunnissa. Automaattista lähtöjärjestelmää ei tällä kaudella sallita, eikä myöskään täysin automaattista vaihdelaatikkoa, joka vielä viime kaudella salli ylösvaihtamisen automaattisesti. If a driver makes a small mistake and changes too early or too late, you'll lose some speed and it should create an overtaking opportunity for the car behind. Yhden kierroksen aikaa jo säilyy, mutta muuttuu yhdeltä osin merkittävästi. Perjantaisin ei enää ajata lainkaan aikaa jo kierrosta, vaan se on siirretty lauantai-iltapäivään. Lauantaina ajetaan vapaasti valitulla polttoainekuormalla ensin yksi nopea kierros kuljettajaa kohti, siinä järjestyksessä kuin edellinen kilpailu päättyi. Voittaja ajaa ensimmäisenä. Toinen kierros ajetaan käännetyssä paremmuusjärjestyksessä siten, että autossa on oltava se polttoainelasti ja renkaat, millä kilpailu sunnuntaina aloitetaan. Jälkimmäinen suoritus määrittää lähtöpaikan. Kyseiset kierrokset ajetaan peräjälkeen, mikä pistää tallit kovien paineiden alle niiden miettiessä kilpailutaktiikkaansa ja toiseen vetoon tankattavaa polttoainemäärää.
Polttoaineen määrien lisäksi tallit ovat siis saaneet olla tarkkana moottorin kestävyyden suhteen. Se, miten tässä on onnistuttu, selviää lopullisesti tietysti vasta kisan jälkeen. Tähän mennessä kaikki on sujunut hyvin. Uusista sääntömuutoksista ainakin ennakkoon pidettiin merkittävimpänä uutta moottorisääntöä, joka sallii vain yhden moottorin käyttämisen kuljettajaa kohti koko viikonlopun ajan. Toistaiseksi nähdyn perusteella säännön vaikutus on ollut häviävän pieni, sillä uusilla, vahvemmiksi ja kestävimmiksi rakennetulla moottoreilla on rikottu täällä jo rataennätyskin reippaasti. Lisäksi ennen kohtaajattavaa kauden avauskilpailua emme ole nähneet perjantain ja lauantain aikana vielä ainoatakaan moottoririkkoa. Toki niitä voidaan vielä nähdä kilpailussa, mutta se ei olisi ollut vanhankaan moottorisäännön aikana mikään suuren luokan ihme. Kuljettajat ottivat kuitenkin moottorien säästämisen alkupäivinä huomioon. Yeah, it has for precision testing to make sure everything works according to plan, but now it's okay. Niiden parantunut kestävyys suorituskykyä laskematta ei aiheuttanut suurempaa moottorien säästölinjaa perjantain ja lauantain harjoituksissa. Oliko se kuljettajille yllätys, että autolla ajettiin suhteellisen paljon kierroksia? No ei oikeastaan, että on niistä testeissä ajettu niin paljon niin koneella, samalla koneella aina, että kyllä tässä vielä pystyisi ajaa enemmän. Moottorien kovin kestotesti on kuitenkin vielä edessä ja lopullinen arviointi niiden vahvuudesta on jätettävä myöhemmin tehtäväksi. Viime vuonna Australian GP oli värikäs ja erikoinen kisa. Räikkönen epäonnistui aikajoissa eikä yltänyt kärkipaikoille. Kun hän lisäksi lämmittelykierroksen jälkeen kurvasi varikolle startatakseen sieltä, näytti kaikki suomalaisittain menetetyltä. Kimille vaihdettiin kuitenkin sadekelirenkaiden tilalle kuivan kelin kumit. Taktiikka poiki myöhemmin tulosta. Turva-auton tultua radalle nousi Kimi kisan johtoon ja alkoi kiivas taistelu Schumin kanssa. Kimi ei antanut periksi ja näin mestari joutui toteamaan Räikkösen ohittamisen tällä kertaa liian vaikeaksi. Räikkönen menetti voiton kuitenkin varikolla ajettuun ylinopeuteen. Kisan ykkönen oli Coulthard ennen Montoya ja Kimi oli kolmas. Sitten onkin aika kuulla Kimin kommentit, viimeisimmät kommentit ennen kisaa. Minkälainen lataus Kimi tänä aamuna on päällä? No ihan normaali, ettei tässä ole mitään kummempaa. Mitä sä luulet, että vaikuttaa tuohon starttihetkeen toi automaattisen lähtöjärjestelmän poistaminen? No ei sitä oikeastaan poistettu mihinkään, että me joudutaan vaan vähän enemmän painaa nappuloita ja käyttää kytkintä enemmän, mutta muuten me saadaan ihan suht samanlaiset startit, että en mä usko, että se mitään suurempia ongelmia tuo. Onko sitä kuitenkin erikseen jonkun verran jouduttu testaamaan? On tietenkin, että on se sen verran erilainen, mutta kyllä mä luulen, että meidän pitäisi ihan yhtä nopeista satteilla vielä. 10. lähtöruutu tänään. Ainakin taistelu on tiedossa. No joo, että toivottavasti Valtteri tää taistelu, että katsotaan nyt mitä meillä menee, mutta eiköhän se tästä. Näin siis Kimi. Hetken kuluttua siirrytään Melbourneiin, jossa käynnistyy F1-kausi 2004.